tai naisten päivä tänään. Ihana auringonpaiste ja mulla on aamupäivä vapaata, niin mikäs sen parempi tapa aloittaa viikko, kun lähtee aamupalan jälkeen koiran kanssa metsään. Vielä kun saatiin ihana auringonpaistekin tälle päivälle, niin kyllä kelpaa. Mä ostin joku aika sitten mustista ja mirristä lunalle tämmösen pidemmän hihnan, niin tää on kiva, kun tässä on heijastin ja sit kuminen tää pinta, niin saa hyvin pidetty. Mä en itse tykkää hirveästi käyttää fleksiä. Mä oon silloin käyttänyt, kun mä oon halunnut, että luna pääsee juokseen vähän pidemmälle tai vähän vapaammin, niin kuin esimerkiksi metsälenkeillä. Mutta normaalisti mä itse tykkään enemmän käyttää ihan tämmöstä hihnaa. Ja tässä on vielä näitä lenksuja eri kohdissa, että saa niinku säädet. No niin, vähän ruokaa meille. Kanaa, wokkivihanneksia. Mä kaadoin tuonne kerman, pippurikerman siis sekaan. Ja sitten täällä on riisiä. Täällä on etäkoulu käynnissä. No niin, mä ajattelin käydä tuossa viherpajan kukkamyymälässä tälleen naistenpäivän kunniaksi. Mun on pitänyt jo pitkään mennä ja nyt mulla on aikaa, niin mä käyn siellä pyörähtää. Ensin pieni välipala autossa. Sitten mennään. Täällä on ihania kaktuksia ja vaikka mitä hienoja. Toi on makea. Ihania. Toisaalta mun tekisi mieli tommonen joku vihreä ostaa. Tämmönen. Nää on ihanat. Täällä on aloe vera. Vuoripalmu. Mä otan tällaisen meille. Siis täällä on vaikka mitä. Tää on niinku ihana paikka. Ihan vaan käydä kattoa. Sit kun toi japanilainen puutarha on auki, nyt se on kiinni valitettavasti. Talviunilla sinne ei päästy. Kyllähän meillä jotain tarttu mukaan. Niin, mä laitan tän nyt tähän. Tässä on valoisa paikka. Ja luki, että valoisa tai puolivaloisa. Ja sitten alta kastelu, eli täältä, ja helppohoitonen, niin tää on just hyvä. Ihanan näköinen.
vongattiin tuota viherpajasta myös tämmöiset kuivat tai jotain kuivakukkaa tai heinää, mutta siis aivan ihanan näköiset. Noin 7 euroa tämmönen nippu. Ja sitten keksin tuonne maljakkoon, laitoin tämmöistä paperia, niin tää tukee vähän, että se pysyy tuossa keskellä, koska meillä ei ole mitään korkeita, kapeita maljakoita, niin aika upean näköinen. Mitähän? Jasmini huoneeseen ja sitten Julialle toinen, jos hän tykkää. En tiedä, ostettiin 2. Mut voi olla, että se löytää paikan jostain muualta sitten meidän asunnosta. Niin nätti. Mulla on tänään vähän erikoinen aamu. Mä lähdin ensimmäiselle keikalle ja se sitten peruuntuki syistä, joihin mä en itse voinut vaikuttaa. Mutta onneksi mä saan kuitenkin saan palkan siltä ajalta, niin mä tulin sitten kotiin peseen pyykkiin ja laittaa tiskejä ja nyt peruskotitöitä tekemään. Ja mä toin tänne meidän kuivaushuoneeseen nämä pyykit, niin on vähän enemmän kuivia paremmin tähän. Että semmonen aamu. Ei haittaa, mä saan nämä kotijutut tehtyä ennen kuin mä lähden seuraavalle keikalle. Ja sitten mä varmaan kerkeen vielä editoimaan tämän videon. Niin saatte sitten nähdä. Niin ja muuten sitä piti sanoa, että kiitos ihan jokaiselle. Mä huomasin eilen, että teitä on jo 12 tilaajaa siellä, niin kiva, kun olette tilannut mun kanavaa. Ja tosiaan sieltä YouTuben kautta, jos menee katsomaan, niin voi laittaa sitten peukun, että on tykännyt videosta. Niin ihanaa, kiitos kaikille. Kiva huomata, että on kiinnostanut. Nämä mun tämmöiset tuntuu itsestä, että ei tässä omassa arjessa ole mitään semmoista ihmeellistä kuin ruoanlaittoa, pyykkiä ja töissä käyntiä. Mutta kuvailen tätä mun arkea jatkossakin, että jos sua kiinnostaa, niin tilaa kanava. Voisin vähän tässä höpötellä samalla, kun mä laitan näitä pyykkejä, että mistä tää koko blokkaushomma niin kun sai alkunsa, niin ihan vaan siis omaksi iloksi ja muistelin, että ja mä ajattelin, että kun mulla ei ole mitään semmoista niin kun harrastusta, että mikä olisi se oma juttu, ja sit kun mä ostin koiran ja rupesin koiran kanssa ulkoilemaan, niin mä innostuin kuvailemaan metsässä ja tuolla kun liikutaan, jos näkee jotain mielenkiintoista, niin sitten niinku tuli vaan semmoinen, että ei vitsi, että kuvaaminen, että mä oon aina tykännyt kuvata. Ja että no miksi mä en alkaisi tekemään videoita, niin siitä se sitten vähän niinku lähti. Aloin vaan kuvaa omaa arkea ja jakaa niitä ensin tuo Instagram-tarinat -osiossa. Ja sitten on kiva huomata, että kuitenkin ihmiset on niitä kattonut, että vaikka se on niinku ihan semmoista tavallista, mutta varmaan just sen takia, kun kaikki tekee näitä juttuja. Ehkä, en tiedä. Niin, siitä se sitten lähti. Ei siinä ole mitään sen kummempaa takana. Ja sitten jotenkin itse innostui ja
Musta näitä on kiva tehdä. Niinku ihan omalla ajalla. Tavallaan tää on mun harrastus. Harrastus. Mielessä. Ja sit jos joku saa näistä jotain inspiraatioa, niin mikä sitten sen parempaa. Ja vielä sen verran sanon, että tosiaan näiden videoiden kuvaaminen, mä tein tätä siis omalla vapaa-ajalla. Mä käyn tämän lisäksi ihan töissä niille, jotka ei mua tunne tai ei tiedä. Ja jos et ole katsonut aikaisempia videoita, niin mä oon siis tammikuun alussa irtisanoutunut vakityöstä. Ja mä teen ihan lähihoitajan hommia, teen keikkatyönä, jolloin mulle niin kuin vapautuu sitten aikaa tehdä näitä videoita, eli tavallaan aikaa omalle harrastukselle. Ja mikä sen parempaa, kun keikkatyön ohella sä pystyt tehdä itselle tärkeitä juttuja. Ja sit sä kerkeet vielä tehdä kotihommia siinä, niin tää on niinku ihan loistava itselle. Ja mä oon niin kiitollinen, että mä saan tällä tavalla tehdä tätä mun työtä tänä päivänä. Niin. Sen vielä halusin tähän sanoa. Jos joku ihmettelee, että millä ajalla toi ehtii niinku kuvata ja tehdä tota kaikkea, niin ihan hyvin, kun vähän priorisoi ja järjestelee, aikatauluttaa omaa päivääni, niin hyvin kerkee tehdä sitten juttuja. Mutta joo, faktahan on siis se, että jos mä tekisin lähihoitajan työtä kokopäiväisesti, se tarkoittaa, että mä olisin jossain työpaikalla 7-3, 8-4. Silloin mulla ei olisi energiaa enää. Ei omalle harrastukselle, ei kotitöille samalla tavalla, koska mä oon ollut siis semmoisessa tilanteessa ja siitä mä nimenomaan halusin päästä pois, että se niin kun oma arki ei ole semmoista pakkosuorittamista ja sun on pakko olla jossain 8-4 tai 7-3. Tää sopii mulle näin, niin oikein mainiosti. Mut nyt pyykit on laitettu. Näytän nämä isommat tänne ja pari lakanaa tuohon roikkumaan. Ja sitten on vähän pientä pyykkiä on tuolla. Nyt laitetaan tää päälle. 4 tuntia ja sitten ne on yleensä kuivat. Joskus käydään säätää lisäaikaa. Joskus nämä unohtuu tänne yön yli. Toivottavasti kukaan ei pahoita mielensä. Yleensä täällä ei ole kenenkään muiden pyykkejä kuin meidän. Vähällä käytöllä tää kuivaushuone. Mutta tää on ihan loistava. Tää on tässä samassa rapussa. Nami. Riisiä, kanaa. Mennään syömään. Luna, sä oot syönyt jo. Tytöt kävi ostaa herkkuja. Jotain jellyjuttuja. Onks hyviä? Mitäs nää on? Hyviä. Ne ei muuta kuin maistamaan. Pelkkä merilevää. Onks suolasta vai makeeta? No. En mä tiedä, kyllä mä nyt nää syö, mutta kyllä mäkin nää syö. Tytöt maistelee kaikki tämmösiä erikoisia herkkuja, Lunakin haluaisi.